Moikka ja tervetuloa tämän haasteen viimeiseen päivään. Mä niin toivon, että sä saat näistä lyhyistäkin videoista jo tosi sellaisia inspiroivia vinkkejä ja sellaisia hyödyllisiä vinkkejä, että sä saat oikeasti muutoksia sinne sun elämään siihen suuntaan, mihin sä haluat. Ja tosiaan näitä voi sitten katsoa joskus myöhemmin jonkun toisen elämäntilanteen ja toisen rutiinin aktivoimisen tekemiseksi. Hei, tänään käydään tämmönen, tää on ihan suoraan tuolta psyykkisen valmennuksen koulutuksesta työkalu. Tää on todella hyvä työkalu. Käydään se tässä niinku lyhyesti, koska tässä niinku asiakkaita valmennettaessa niin tämmöistä asiaa voidaan käydä pidempään. Koko sessionkin melkein perin pohjin läpi, mutta mä kerron tän nyt tiivistetyssä muodossa. Ja sä voit itse pohdiskella vaikka päiväkirjaan kirjoittamalla tätä sitten enemmän auki, mutta mä kerron tähän tämmöisen systeemin, miten sä pystyt tekemään tapamuutosta. Nimenomaan vaihtamaan haitallista tapaa hyödylliseen tapaan. Okei, meillä on nykyään kaiken näköistä someaddiktioa itse kullakin täällä näin. Tulee vietettyä aika paljon, varsinkin kun on työkseen tekee myös somea, niin se on aikamoinen aikasyöppö. Ja sinne ne on tehty niinku niin, että niihin addiktoituu helposti. Saatikka joku syöminen, herkuttelu ynnä muut. Eli nyt tulee tällainen työkalu, eli tämmönen triggeri, tapa, palkinto. Eli tämmönen kaava. Eli jos sä huomaat, että sulla tulee joku triggeri, millä sä menet esimerkiksi karkkipussille, että sua niin kuin vaikka ahdistaa tai sä oot vaan tylsistynyt tai sä oot väsynyt ja sitten sulle tulee joku karkkihimo. Tämä on nyt yksi käytännön esimerkki. Niin sitten ajatellaan, että tämä triggeri on se olotila, mikä laukaisee sen, että sä menet karkkipussille. Mikä se sulla on? Sä voit itse miettiä, jos sulla on halu esimerkiksi siirtää somen käytöstä johonkin järkevämpään osan. Ei tarvitse kokonaan luopua siitä vanhasta tavasta. Missään nimessä on aika iso asia. Eli mikä triggeröi sut siihen sun huonoon tai haitalliseen tapaan? Onko se väsymys, onko se ahdistus, tylsyys, levottomuus, haluaa vaan paeta jotain perhe-elämää tai haluaa vaan omaa aikaa. Mikä se on se triggeri, mikä sut ajaa johonkin sun haitalliseen tapaan? Okei, triggeri. Kun se triggeri on selvillä, no sitten sä voit pohtia just sen, että mikä se on se sun tapa. Otetaan nyt vaikka tää, että mua ahdistaa, mä menen ottaa karkkia. Niin silloin se karkin syöminen on se tapa, josta sä haluat kenties päästä eroon. Ja vaihtaa sen joksikin hyödyllisemmäksi tavaksi. Okei, mitä tämän työkalun mukaan tapahtuu, niin sä saat siitä karkista jonkun palkinnon, nopean mielihyvän tunteen, että ai että, olipas ihanaa, kun sai tämmöistä hyvää oloa nyt sen ahdistuksen sijaan, kun söin näitä karkkeja. Mutta kun se pidemmän päälle ei ole kauhean viisasta tehdä niin, ainakaan suurissa määrin. Eli nyt sä voit pohtia tätä palkintoa, että okei, mitä sä ehkä kenties haet siitä karkkipussista, jotain hyvää oloa. Ja sitten kun nämä on selvillä, sä voit kirjoittaa näistä ihan itsellesi ylös enemmän. Pohdiskella sitä, jos ei se heti ala aukeamaan. Tosiaan, että näitä joudutaan ehkä noissa valmennuksissakin käymään silleen kerroksittain ja pohtia asiaa. Että ne ei välttämättä ihan heti aukea, niin älä siitä huolestu. Niin sä voit kirjoittaa vaikka ylös. Ja nyt yritetään niinku sitten sillä tavalla, että ei muuteta sitä triggeriä, ei muuteta sitä palkintoa, vaan muutetaan sitä tapaa. Ja sitä tapaa voi muuttaa myös niin kuin osittain, että ei tarvitse ihan kokonaan luopua, koska me ihmiset ollaan sellaisia, että jos meille tulee niin liian suuri muutos, niin sitten siitä tulee sitä vastustusta. Ja me usein vältetään sitä kipua, että jos siitä tulee, että okei, nyt et saa ikinä enää syödä karkkia, nyt loppu täys, niin siitä aiheutuu niin suurta kipua, niin me sitten mennään sellaiseen tilaan, että me ei olla kauhean niin kuin avoimia sille tapamuutokselle. Mutta otetaan nyt esimerkki, että sä syöt vaikka 10 karkkia ahdistukseen ja haet sillä nopeata mielihyvää,
niin joko tekee semmoisen, että vaihtaa sen tavan, esimerkiksi juo vettä tai teetä tai lähtee pienelle kävelylle, kuuntelee musaa, mikä tuottaa sulle mielihyvää, joku muu asia. Ja sen voi vaihtaa silleen, että okei, 10 karkin sijaan syö 5 karkkia ja sitten tekee jotain muuta hyödyllistä. Tai vaihtaa sen koko asian sitten jonkin hyödylliseen. Ja sitten voi tehdä silleen, että okei, että 3 päivänä teen jotain hyödyllisempää. Et ei tarvitse niin kuin ihan kokonaan luopua siitä tavasta, koska esimerkiksi some, vaikka se on koukuttava, niin siellä on paljon hyvää myöskin. Eli jos vaikka someajasta haluaa osittain vaihtaa hyödylliseen, niin kokeilee sitä, että joinakin kertoina esimerkiksi ottaa vaikka joku aamun, että okei, et ei heti aamulla ala sellaista somea esimerkiksi, vaan aamulla tekisi vaikka jonkun kehollisen harjoitteen tai kuuntelee musaa tai kävelyä tai joku ihana meditatiivinen hetki itsensä kanssa, mikä tekee sulle 1,000,000% niin kuin enemmän hyvää kuin se liiallinen somen käyttö. Mutta tosiaan onhan siellä paljon hyvääkin siellä somessa, ihmisiä ja kaikki inspiroivaa sisältöä. Joo, no mutta tässä oli nyt ihan käytännön esimerkkien kautta, miten sä voit hyödyntää tätä triggeri, tapa, palkinto, työkalua. Eli hae triggeri, mikä olotila ajaa sut huonoon tapaan, ja sitten minkä palkinnon sä saat siitä ehkä mielihyvää. Ja kokeile vaihtaa vaan sitä tapaa, ei välttämättä edes kokonaan, vaan osittain johonkin sua paremmin palvelevaan, sun unelmia ja tavoitteita palvelevaan tapaan. Jes, mahtavaa. Ja voi laittaa kysymyksiä, jos joku ei auennu. Mä voin avata sit lisää, jos haluat kysyä. Ja joo, me ollaan nyt haasteen viikossa päivässä. Ja toivottavasti oot saanut näistä hyviä konkreettisia vinkkejä sun elämään. Ja mut tavoittaa Instagramissa Autuus Marja-tililtä ja YouTubesta Autuus-kanavalta. Ja tarjoan myös nyt, kun valmistuin psyykkiseksi valmentajaksi, niin henkilökohtaisia valmennussessioita on saatavilla, että sä voit tutustua mun sivuilla. Autuus Akatemia löytyy Googlen kautta ne nettisivut. Niin vuoden 2024 alussa aukeaa näitä valmennuspaikkoja, missä voidaan työstää näitä tapa-asioita, mutta myös esimerkiksi keskittyy omiin vahvuuksiin, omaan potentiaalin täyteen nousemiseen, omien unelmien tavoitteiden saavuttamiseen. Mä oon mielelläni sun tukena sun ihanissa elämänmuutoksissa ja autan sua pääsee pisteestä A pisteeseen B enemmän kuin ilomielin. Yes. Ihanaa, kun oot ollut mukana tässä haasteessa. Saa jakaa kaverille ja antaa palautetta ja kysyä lisää anytime. Joo. Nähdään taas. Moi moi!